täällä on taas Roni ja me ollaan nyt tässä, kun me tehtiin tätä sipulihaastetta. Ja sitten me nyt tehtiin tää osa 1/2 ja 2/2, koska tää nyt vähän kusipu. Kun ei saanut vedetty sitä ekassa, koska meillä loppui kuvausaika. Nyt me sitten kuvataan tää toinen, niin olkaa hyvä ja nauttikaa. Mä en kyllä nautti. Eikö se... No niin, tästä lähtee. Me se tehtiin näinhän perän jälkeen, että ei huijata. Ja tässä on mulla maitoakin valmiina. Vedä. Vielä on vähän päälle minuuttia. Nopea. Tää tuntuu ihan hirveältä. Palaan kuvarakaan. Tällainen. Joo, nyt on jotain 20 sekkaa. Nopea. Söikö siihen?